Vitumoinen paska. Ja aikoo rapidi rap räppää. Ei mitään Jissa iso Janne studio on kuin uusi. Ja mä oon Neitse vitumoinen Mä oon kova niinku Kankkunen, älä oo Raimo. Kun mun riimit tipahtaa vähän niinku Seppo. Mä oon pi... Jigidi tsekkaa tää spora. Kausikossa iso Janne studio on kuin uusi. Ja mä oon käymään huoran meekäri poppo on kapteeni Raimo. Kova paska. Moni kuukausi niinku jengi pidättelee sporaa. Moni päivi likaisia elukoita mulla on valttina mun sporaa. Jengi pidättelee paskaa elukoita mulla on valttina mun pudotustaakka on mahdollisimman yksinkertainen, jotta sporaa. Sä tiedät mä pudotan lyriikkaa niinku mä sporaan. Nois koska niitten läppä on töitä. That's kind of niggerlicious, but anyway. No, mikä on? Sinä turpa paska. Tämä. Hitaan tippu. Valtimesta hurin on linna, ankka. Aina täynnä naisia on Anka, Minna. Anka. Ei muumit eikä hyttyset vaan Anka. Tällä kertaa mikään ei voi estää minua saamasta sitä, mitä... Hitaammin tippuuden parempaa tulee. Seksi! Ei! Vaan aion saada perros, että... Mitä? Sinä turpa kiinni, paska! Minusta tulee mama somari. Miten kova... Suora laudan pohjassa on. Haista paska! Mom! En järjestänyt, että puros kuhmin vuoksi. Ai vittu! Me tainettiin löytää se! Nyt yläkertaan ja varalla! Ai, he aikuistuvat ihan silmissä! Haluan sen reporterin tietävän, että olen repomies. Ovi auki! Minähän käskin pysyä huoneessanne. Kristo. Vai jumalauta! Turvo asa! Enough.
Enough. Jos me mennään naimisiin, satkuta pyykättä ja tiskata. Jos me mennään naimisiin, satkuta pyykättä ja tiskata. Muuten satkut sulha skandinaas tiskata. Jos me mennään naimisiin, satkuta pyykättä ja tiskata. Muuten satkut sulha skandinaas tiskata. Muuten palaa mulla päreet ja sä saat sun kakaan pakata. Mä en sua rakasta. Miks? Mee vaan makaa, baby D, otta takaa. Mee vaan makaa, baby D, otta takaa. Mitäs jos sä sanoisit itses irti? Me mennään naimisiin, missä jos tiedät mun tarpeet, mun läpät rupeet. Suomistella, sulla on ikimuistone hääyö, ihan joka yö. Ja rouva, täällä olis Ismo. Hyvä rouva, se espressokahvi, se on siellä sängyssä. Joo, ihan kohta tullaan. Ihan kohta. 2 euroa, kiitos. Mistä mulla on apua? Ordosta. Tää? Noora on valmis aloittamaan saman tien. Eikö sun pitänyt olla valokuvaaja ammatiltas? Meillä on piristävä tähän jotain muutakin. Totta voitto. Onko sulla minkäänlaista kokemusta asiakaspalvelusta? No, mä olin Lontoossa semmoisessa paikassa kiireapulaisena. Juustoja ja tollaista. Se on se, mitä tulee. Tässä kautta mitä juustoja. No mä kotiinkin, että mulla on kokemusta. Jos mä osaan, kyllähän mä voisin kysyä. Kun sä suostuit. Ismo Raasu oli täällä yksinä ihan hätää käymässä. Jos me mennään naimisiin, satkuta pyykättä ja tiskata. Muuten satkut sulha skandinaas tiskata. Ja mulle sitten vaan kintaalla viskata. Mut jos sä kuitenkin haluut mukaan naimisiin. Pistä nainen asialle ja mene itse perässä. Aha, mä oon siis oikeessa. Ja noin, se oli se 12.50. On hirveen vaikeeta saada nykyään pätevää henkilökuntaa töihin. 30 euroa. Mikä niin? Ihan aiheestahan mä sanoin. Mä oon tullut tänne sua auttamaan. En sen takia, että sä voit simputtaa mua. Ai huomenta! Pidäs mielessä, kuka sun esimiehesi täällä oikein on. Ai minä vai? Se on nimittäin Tanja, etkä sinä. Eiköhän pyötä se saman tien tänne näin. Aki Nikkisen alkulämmittelyä. Appelsiinipuutikkuja. Manikyyriä varten ei ole, mutta pistetäänkö tilalle? Anteeks! Jes, onko kynsilakkari... Aika nenäkäs tää uusi asiakas. Ruukas mennä kertomaan Tanjalle, jos en kohtele sitä... Avaa! Yritä ymmärtää, tyttö. Ei oo helppo aloittaa uudessa työpaikassa. Eduskuntaan olisin pärjännyt yksin. Ei muuten. Voiskohan Romeo punkka meille jonkin aikaa? En mä nyt ois lyönyt ketään.
Ei, kun Rafael hoitaa Maijaa niin kauan kuin Romeo on kipsi.